Aivan mahtavaa päivää kaikille, Sofin Arskats täällä ja nyt olisi taas pitkästä aikaa kommentoida ja gameplaytä omalle kanavalle ja mitään videota ei ole tullut siis 1.5 viikkoon tai jopa 2 viikkoon, en ole nyt ihan varma, mutta me kertoo tässä kommentoidussa vähän syitä, miksi se on tullut, mutta sitä ennen mennään gameplayhin, mikä tästä taustalla pyörii, eli taustalla pyörii 69 kanstrikki Skaralla Domessa ja pelimuotoilu oli siis Domination. Tää gameplay on ainakin omasta mielestä ihan jees, koska me eventään kumminkin Domessa ja Dome on aika pieni mappe, että toivottavasti tykkäätte tästä, niin painakaa todellakin tykkäyksiä tälle gameplaylle tai tälle kommentoidulle jommalle kummalle ja niin kuin sanoin, tää on Skaralla vetty, että tällä kertaa ei oo mitään Truhard ACR tai MP7, että meikä koitti vähän Skarallaa ja sieltä sitten lähti ihan suht kohta iso gunstreakki, että toivottavasti tykkäätte edelleen vielä siitä. Ja mennään nyt tähän kommentaryyn, että miksi on tullut videoita, ja ensimmäinen syy on se, että meikä on saanut mopon ja mopokortin, eli ette tekään varmaan, jos te saisitte mopon, niin pelais vaan sisällä. Elikkä meikä on siis ajanut aika runsaasti, bensaa on kulunut vaikka kuinka paljon, ja on ollut siis kavereiden kanssa aika runsaasti pihalla, että se on yksi syy, ja sitten toinen syy on myös se, että mie en ole siis niinku pelannut yli viikkoon, ja mie voisin olla niinku pelaamattakin vielä ehkä 2 viikkoa, koska mulla on gameplaytä sen verran, että mun ei tarvi pelata. Mulla on vaikka mitä hyvää gameplaytä jäänyt tuonne kovalevylle vielä käyttämättä, mutta ainoa syy on vielä se, että kun mie en keksi kommentoriaiheita, mie on päivitellyt Finn Arskets Official-sivustolla tuolla Facebook-sivulla, että laittais jotenkin kommentoriaiheita meikälle. Mutta kaikki on aina vaan tykännyt niistä päivityksistä ja todellakin se tykkäyskin auttaa joskus, mutta tuossa tapauksessa ei, koska mie haluaisin niitä kommentoriaiheita sinne kommentteihin. Että laittakaa please tähän videoon sinne kommentteihin jotakin kommentoriaiheita, mistä mie en ole vielä tehnyt kommentoria. Että muistakaa laittaa vaan semmosia, koska mie en halua alkaa tekemään mitään toista kommentoria, mikä on jo mun kanavalla. Että laittakaa niitä sinne, ja sitten vähän off-topicina tulee tässä myös semmonen juttu, että meikä on tekemässä siis montagea meikän kanavalle, ja sitten tuonne Team Liken kanavalle, eli meikä on editoimassa sitä, ja niin kuin tiedätte, mie en ole todellakaan kovin hyvä editoimaan, myös saan tehdä ne kaikki perusjutut, ja ei pupstomping montageissa ainakaan omasta mielestä tarvi olla mitään kovin suurta edittiä, että meikä tekee sitten semmosen ihan perusmontagen, niin kuin, jos olette kattonut näitä karken montageita ja tämmösiä, niin mie teen ihan suht kohta niinku samanlaisia kuin se, että mie ei laita todellakaan mitään tämmöstä ihan niinku mitä näissä sniper-montakeissa yleensä on, niin siis mie en osaa tehdä niitä, joten niitä ei tuu, että älkää ootteko liian suuria odotuksia siihen montakeen. Siinä tulee erittäin hyviä klippejä, mutta se editointi ei ole todellakaan ehkä kovin hyvää, tai niinku, että se editti ei ole siinä kovin hyvää. Kyllä se editointi sekin vähän niinku luonnistuu, mutta mie en todellakaan halua alkaa tekee niinku, tai mie en niinku osaa tehdä mitään kovin hyvää, että toivottavasti tykkäätte sitten siitä, kun se tulee. Ja sitten meikällä on tullut 5.6K täyteen, elikkä kohta on 6K, että kiitos erittäin paljon 5600 tilaajasta, elikkä sitten kun on se 6K, niin sitten tulee se habanero, Kaljurutan kanssa syöntivideo, mulla on se tässä koneella vielä editoimatta, että toivottavasti saadaan nopeasti täyteen, että mie saan upattua senkin tänne kanavalle. Ja seuraava asia sitten, elikkä meikä on liivannut OP:sta, elikkä tuosta Overpowerista. Ja meikä joinas pienempään klaaniin nimeltä Corruption, ja sen linkki löytyy nykyään sitten tuolta deskistä. Ja moni on varmaan kuullut siitä klaanista yhtään mitään. Se on siis sen entistä kanavaa, joku on ehkä kuullut sen entisestä kanavasta, se muistaakseni oli tuo We Go Beast Mode tai joku tuo sinne päin, niin joku on ehkä kuullut siitä, niin niillä on sitten niinku uusi kanava nytten, ja siellä on tilaajia noin 800-900, että se on todella, todella pieni klaani verrattuna OPC:n. Ja meikä tuli sinne ihan sen takia, että siellä on niinku, ainakin mitä tuon Team Liken leaderit ja tuolta Jompelta on kuullut, että siellä on tosi niinku rentoa, että siellä ei tarvii niinku huolehtia siitä, tai niinku ei tarvii mitään stressata, että saako gameplaytä niinku sinne kanavalle, että siellä niinku saa pidetään niinku
2-3 viikon taukoja, että jos niinku on muuta tekemistä, että ei voi vaan pelata, niin siellä on siis niinku erittäin rentoa. Ja meikä liivas OPsta sen takia, että mien yksinkertaisesti saanut niin hyvää gameplaytä, että mie saisin uploadeja sinne OPn kanavalle, että niinku tuo OP vasta tuota teki semmosen päivitysvideo, että ne on kikannut kaikki epäaktiivisimmat jäsenet sieltä, ja meikä sitten sanoi sille, että kyllä mie saan vielä gameplaytä, että mie on pelaamassa. Mie pelaan niinku hirveesti vielä ja yritän hunttaa näitä gameplaytä, niin se päästi sitten mut vielä siihen OPC:een. Mutta mie liivasin sitten sieltä itse, koska mie en halua olla todellakaan epäaktiivinen niin isossa klaanissa, että mieluummin liivata sieltä, kun ollaan niinku epäaktiivinen siellä, että se niinku auttoi varmasti hirveesti sitä liideriäkin, että siellä ei oo niitä epäaktiivisia jäseniä, että nykyään meikä on siis tuossa korruptionissa, että käykää tilaamassa korruption, jos me saatais yksi niinku K täyteen korruptioon, niin se olisi aivan mahtavaa. Niillä on nyt joku 800-900 tilaa, että käykää please subaamassa se kanava. Ne uppaa todella hyvää gameplaytä ja hyviä kommentteja, että käykää kattoon se. Me kantaa vielä toisen shoutoutin semmoselle tyypille kuin Kapperi, vai olikohan se Apperi? Se taisi olla Apperi nimeltään, niin se tekee ilmaiseksi bannereita, introja ja logoja. Ja se on tehnyt meikän tuonne kanavalle tuon bannerin, niin se näkyy tuossa taustalla nyt, eli se on tommonen Team Like, Member of Team Like, tuommonen hieno Finarskats banneri, että se tekee todellakin ilmaiseksi näitä ehkä shoutouttia vastaan, jos teillä ei ole YouTube-kanavaa, niin kyllä se varmaan ihan ilmaiseksi tekee, että käykää pyytää se Skypeessä kaveriksi, ja Skype sillä on nimeltään TheApperiYKK, eli tuossa taustalla nyt lukee se nimi, käykää addaan se, jos teillä on niinku puutetta bannerista, introsta tai logosta. Niin, käykää addaan se, mutta toivottavasti olette tykänneet tästä videosta taas jälleen kerran. Meikä yritetään nyt alkaa tekemään vähän aktiivisemmin näitä videoita teille. Että laittakaa ihmeessä niitä kommenttiroaiheita, niin minä voin vaikka luvata, että niitä videoita alkaa tulee enemmän. Ja mulla ei tällä kertaa varmaan enempää. Tilatkaa kanavaa, niin olette osana navetta-armeijaa. Ja hyvästi kiitos ja anteeksi, se on morjens! Time.